pelejä auki. Tää on vaikka tää. Onko tää kun talentallennus? Oho! Mitä mä tein? Tylsä! Ai, dear Frodo. You asked me once if I had... Tää musiikki on ihan paras! Tää on siitä Tar Sormusten herrasta leffasta! It began long before the dawn. Wow, hieno Lego-peli! Greatest kingdom in Middle Earth. Wouchi, wouchi! Mä haluun pelaa jo! Hienoltahan tää näyttää, mutta mä haluisin jo pelata! Noni! Our king asks you to go and oversee today's mining operation. Hatsa! Watcha! Watchang! Watchang! Built deep within the mountain itself, the beauty of this fortress city was legend. Spesiaali pyöriminen! Pois järjestä seikin sotilaan, mä haluun sinne! Mä hyppän niitten ohi! Aisa! Se on tukittu ihan mälsää! Waha! Vautsi, mikä peli! Oho! Mä pystyn olemaan myös tää! Tää pyörittelee hienosti jotain keppiä. Tää on kyllä hienompi tää ihme. Miekkasoturi. Wow, wow, wow! Kolikoita! Paljon rahaa! Niin, paljon rahaa! Järjetöntä! Koo! Tässä pystyy rakentaa! Tää on vähän niinku se Harry Potter-leiko, mut vähän vielä hauskempi. Hoho! Jättinuija! Pyng! Tää on tosi hauska raha. Tosi hauska Lego-peli! Lego Star Wars on mun unelmapeli. Star Wars on mun lemppari. Jos Lego Star Wars joskus pääsis pelaamaan, niin mä menisin varmaan hulluks. Vautsi, mitkä maisemat. Miten nää Lego-pelit on näin kauniita, hauskoja pelejä? Tukkii mun reiti. Mitä ihmettä? Oho! Koo! Sitten! Noin. Oho! Ne alkaa syömään kanankoipia! Oho, mäkin haluun tommosen timantti! Antakaa mulle timantti! Anna! Timantti, timantti! Oho! Mitähän täällä on? Mäkin haluun tommosen hienon timantti, mäkin haluu! Epistä! Ihan epäreiluu! Se takoi jonkun hienon jutu. Mäkin haluun takoa jotain. Mä en osaa tuota kieltä. Mä saan vaan jotain englantia, jotain niinku pieniä sanoja, mut en mä. Oi, tossa on timantteja! Timantti, timantti! Jes! Sainkohan mennä ikiomaksi? Oi, tässä pystyy ryömiä tonne tolleen. Vautsi. Vautsi. Kierritetään rattaita. Mitä tässä tulee? Saanko tässäkin jotain timantteja? Kultaharkkoja. Ei oo niin kiva kuin timantti kuitenkaan. Jotain smaragdeja tossakin. Smaragdeja. Tulvien laatikko, missä on jotain timanttia. Pystyy käymään nyt vähän takoo. Mulla on kaikki nyt. Nyt se takoo jotain ihme juttuja. Mietin, kun tonne vasarien väliin jäi sun käsiväliin tai jotain. Wow! Jäätävät kaivos. Jättimäiset kaivospaikat. Ei jättimäiset. Toi pitää hankkia joku tommonen huilu. Siinä on sulle huilu senkin vammanen. Hyvä huilu, kun saa mäkin pitää sen. Tässä pystyy nyt mainaa niinku on Minecraftissa. Tää pitää jätti. Oikein jätti. Mä hyppään tonne. Mikä tää nyt on olevina? Tässä pitää löytää noita paloja. Mä menetin rahaa, kun mä ois ollut tarpeeksi nopea. Tähän nyt niinku kaivetaan vai? Jätti kiiltävä timantti! Uuuu! Loikäärme, wautsi, smoutsi! Taistellaanko me loikäärmettä vastaan? Tää on kyllä aika mälsä peli, kun tää ei oo Star Wars. Mä eikä jaksa pelaa tää tyhmää peliä. Ja tylsä peli. En mä tän kauempaan pelaa. Jos taas Lego Star Wars, niin pelaisin, mutta kun tää on tyhmä tämmönen joku hoppit ja mä en tiedä tästä mitään, niin tää on ihan pst.